iloa ja yritystä, onnistumisia, suuria tunteita ja säteilevää taitoa. Tätä kaikkia taitaja oli 2021. Unelmia tehtiin todeksi Pohjois-Suomen yhteisenä ponnistuksena syntyneessä Taiteja 2021 -finaalissa. Uudenlainen tilanne avasi mahdollisuuksia entistä saavutettavampaan ja yhdenvertaisempaan taiteja-tapahtumaan. Lisäksi maksuton live-lähetys tarjosi ammattitietoa, webinaareja ja asiantuntijahaastatteluita. Taiteja 21 toi esille taitojen ja ammattilaisten monipuolisuutta esimerkiksi Taiteja Plus-lajeissa, joissa esillä olivat erityistä tukea tarvitsevat opiskelijat. Koko vuoden ajan opittiin paljon suurtapahtuman virtuaalisesta toteutuksesta, aina loistavista semifinaaleista alkaen. Osa on johtamana 8 koulutuksen järjestäjää toteutti ennen näkemättömän ja kokemattoman taitajafinaalin. Etänä ja suorana nettilähetyksenä yhtä aikaa koko maailmalle. 51 lajia, 360 kilpailijaa, 13 paikkakuntaa. Taitajan 2021 suurempia kehittämisen teemoja nuorten ammattiosaamisen taustalla olivat yhdessä tekeminen ja tiimityötaidot, tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistäminen, työelämän muutos ja jatkuva oppiminen sekä vastuullisuus, sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen kestävä kehitys. Vaikka taitajassa kaikki ovat voittajia, nousi finaaleissa esiin taitajien taitaja ja muita kirkkaimpia tähtiä. Vuonna 2021 Suomi järjesti ainoana maana ammattitaidon kansalliset mestaruuskilpailut. Virtuaalisesti, turvallisesti ja laadukkaasti. Nu kommer vi se duktiga talanger i matlagning. Hello one and all and welcome to follow Taitaja 2021 finals. Huikea finaalilähetys kiinnosti myös kansainvälisesti ja keräsi positiivista palautetta kautta maailman. Thank you for watching and tuning in Taitaja 2021. 51 lajissa päästiin näkemään koko ammatillisen koulutuksen kirjo käytännössä. Yläkoululaiset pääsivät tutustumaan ammattialoihin suosittujen Taiteja 9 ja Urapolku mobiilipelien avulla. Kisat huipentuivat palkintojen jakoon, jossa jaettiin tulevaisuuden ammattilaisille kultaa ja kunniaa. Ammatillisen koulutuksen merkitys Suomen viennille, taloudelle ja kilpailukyvylle on mittaamaton. Säteilevän ammattitaidon noston koko maan ja maailman tietoisuuteen takasivat 261 mahtavaa yhteistyökumppaniamme. Taitaja onkin huima paikka rekrytoida maan huippuja ja samalla oiva tilaisuus näkyä oikeille kohderyhmille.